Aamu Hervannassa. Vielä hetki ja ratikka vie suoraan hemmottelun äärelle. Tampereen ratikka on kuin pikakaista hyvään oloon. Hyppää kyytiin, rentoudu ja anna maisemien vaihtua. Ei ruuhkaa, ei parkkipaikkajahtia, vain pehmeä kiskon kolketta. Matka Hervannasta keskustaan kestää vain 20 minuuttia. Ja näin nopeasti ollaan keskustassa. Kiitos kiskokavereille. Matka jatkuu kohti Antsanan hierontaa. Keltaiset kaaret jäävät selän taa. Tänään pikaruoka korvautuu pikarentoutuksella. Ja näin asfaltin rytmi hidastuu askel askeleelta. Mieliö siirtää vaihteen vapaalle. Verkatehtaan kadun tiilet kertovat Tampereen teollista tarinaa. Hänen tarina jatkuu kehon huoltoon. Napolin tuoksut houkuttavat toiseen nautintoon, mutta hän suuntaa lihasten lomamatkalle. Vain muutama askel Hämeenkadulta ja ovella tuoksuu jo lempeä sitruunaruoho. Täällä thaimaalainen perinne kohtaa suomalaisen kiireen, ja kiire häviää. Antsanan hieronta. Lähimpänä rentoutusta, missä ikinä Tampereella oletkaan. Tervetuloa!